Kertokaa mulle, että onko tämmönen asetelma vähän ehkä burgeri. Mun mielestä se voisi olla, koska mä heitän tosta niinku mun seisovan salaattipöydän ja sitten safka täältä. Tää on nyt sitä samaa settiä kuin eilenkin ja sit mä otan siihen vielä yhden kananmunan. Nää on siis toki keitettyjä jo. Kun siis ei vaan mitenkään pysty tekemään sitä sillä tavalla, että valmistaisi joka päivä uuden safka. Ja sit noi salaatit on vähän silleen, mulle tuli vaan tästä asetelmasta nyt semmonen olo, että kertokaa rehellisesti kaikki psykologian alaan perustuneet ihmiset, että onks meitsi sairastunut Aspergeriin tän ravintoautismini kanssa. En siis tarkoita tosiaankaan millään pahalla ihmisiä kohtaan, jotka oikeesti kärsii näistä ongelmista, mutta en mä tiedä, on toi vähän ehkä kummallinen asetelma mun mielestä. Mut joo, halusin sanoa pahoitteluni siitä eilisestä. Mulla oli vähän heikko hetki yksin kotona ja röökiä teki ihan hirveästi mieli, mutta on nyt ihan sikailainen, etten kuitenkaan sit lähtenyt. Meinasin tavallaan feilata siinä niinku viime hetkellä itse, että selitin siinä jotain itsekunnioituksen säilyttämisestä. Niin meinasin sit tulla vielä tekemään valitusvideon, mut nyt kun on käyty salilla ja juoksulenkillä kaverinkaan, niin vähän eri fiilikset. Se on vaan jotenkin illan hiljaisina tunteina. Toi muuten varmaan kohta menee ihan tilään tuolta tai sähkö, niin illan pimeinä tunteina perjantaina, kun pitäisi olla menossa jossain, niin tulee vähän semmoinen kurja olo. Ja sit jos yrität samalla vielä lopettaa tupakoin, niin saatte nyt zoomailla mun sekavaa kämppää tässä samalla, niin jos yrität siihen samaan hengenvetoon vielä lopettaa tupakoin, niin se on kyllä vähän hirveetä. Mitäs mehu me tänään juotas? Ananas vai appelsiini? Ja sit pitää ottaa varmaan noit niinku vitamiineekin. Kyllä. Nyt mä unohdin laittaa ja tonnikalaa. Tonnikalaa ei saanut kuulemma sotkea. No, menkö nyt tän kerran? Mua on vähän ylikierroksilla edelleen tosta treeneistä. Niin aamushouta oli tarkoitus tehdä, mutta tää nyt meni tämmöseks vähän enemmän höpinäks, että hävettää vähän se eilinen episodi, mutta ei kai se nyt niin paha ollut. Niin heittäkää kommentteja ja ajatuksia, niin mä teen sit varmaan, ehkä huomenna aamulla voisi olla semmonen kahvinkatkunen aamushow poikaa, niin ei muuta kuin palaillaan tässä joku päivä. Jes, moikka.